Ja shalom teille kaikille. Mahtava nähdä, että te olette lähteneet runsaasti ja runsaslukuisina liikkeelle. Meillä on nimittäin erittäin spesiaali iltapäivähetki nyt tulossa. Me olemme koolla sellaisesta aiheesta, joka Raamatunkin mukaan jakaa koko maailman kahtia. Olemme koolla semmoisesta aiheesta, josta sanotaan, että Jerusalem, joka on kuin kivi, johon moni kompastuu, moni sitä kaataa yrittävä ruhjoutuu, mutta joka on precious stone. Jumalan suunnitelma Israelin kansalle, Jerusalemille, on meille kaikille Kristuksen omille tuttu. Me voimme lukea siitä vaikkapa roomalaiskirjeen luvuista 9, 10 sekä 11. Luen tähän alkuun Hesekielin kirjasta, luvusta 36, muutaman jakeen, jotka ovat kirjoitettu liki 3000 vuotta sitten, mutta jotka ovat meidän päivinämme käyneet toteen. Israelin valtiohan nimittäin ei ole kovinkaan vanha. Tämä ihmehän tapahtui 1948 ja se oli ensimmäinen kerta sen jälkeen, kun Rooman valtiovalta hajotti Jerusalemin noin vuonna 70 Jeesuksen syntymän jälkeen ja kun keisari Hadrianus sitten karkoitti loputkin juutalaiset maastaan noin vuonna 135. Sitten tuli noin 1800 vuotta tyhjyyttä. Mutta sitten tapahtui tämä. Hesekiel 36 ja 8. Mutta te, Israelin vuoret, kasvatatte oksia ja kannatte hedelmää kansalleni Israelille, sillä se on jo tulossa, aivan lähellä. Katso, minä tulen teidän luoksenne, te Israelin vuoret, ja käännyn teidän puoleenne. Silloin teitä viljellään ja teihin kylvetään. Minä tuon paljon ihmisiä, koko Israelin heimon, teidän rinteillenne. Kaupungit asutetaan ja rauniot rakennetaan. Saa huutaa amen. Amen. Meillä on tänään suuri ilo ja etuoikeus saada meille vieras, joka on eilen saapunut, itse asiassa toissapäivän iltana saapunut Israelista. Hän on messiaaninen pastori. Hän on myös avustusjärjestö Red Carpet Centerin, joka on Tel Avivissa toimiva humanitaarinen avustusjärjestö. Hän on sen puheenjohtaja. Hän on pastori Rafi Rafael Shimon. Annetaanpa suuret aplodit Rafille. Ja tulkkina hänelle toimii joillekin teille kenties olette saattaneet kuulla laulajasta nimeltä Nina Åström, evankelista, joka on myös armoitettu puhuja ja valtavan hyvä tulkki. Niina toimii tulkkina. Tervetuloa. Rafi ja Niina, molemmat tänne. Pyydän, että tähän alkuun me rukoilemme yhdessä ja jos koet ja pystyt, niin kutsun sinua rohkeasti seisomaan Jumalamme kunniaksi. Aloitamme rukouksella ja rukoillaan sitä, että Jumala saa tämän iltapäivän aikana avata meille jotain sellaista, mitä me emme ole vielä hoksanneet. Sillä Jumalahan, hänen sanansa on aarrearkku, sieltä löytyy aina uusia syvyyksiä ja syvyyksien syvyyksiä. Ja mitä me nyt kuulemme Israelista, tämä on meille erittäin tärkeä kuulla. Jo senkin takia, että valtamediassa on hyvin erilainen agenda tai bias koskien Israelia. Me kuulemme hyvin erilaisen tarinan. Tänään me kuulemme sellaisen tarinan, joka on suoraan sieltä ytimestä, mitä oikeasti on joissain tilanteissa tapahtunut. Ja kun aloitamme rukoilemaan, niin kiitetään Jumalaa ihan ensimmäisenä siitä, että kun tulimme tänne hiukan etuaikaan, niin Rafi sai erässä
live-kanavassaan katsoa suoraa lähetystä Israelista, kun 4 panttivankia on saatu vapautettua. Heitä ei vapauttanut terroristijärjestö, vaan heidät vapautti Israelin puolustusvoimien erikoisjoukot. 4 hengissä. 4 lisää hengissä. Kiitos Herralle. Ja yksi heistä oli tämä Noa-niminen nainen, jonka kaikki muistamme viime syksynä uutislähetyksistä, kun hän kirkui moottoripyörän selään kaapattuna ja terroristit veivät hänet pois. Hän on nyt kotona. Rukoilemme, että tästä iltapäivästä tulee meille juuri sellainen meidän sydämiämme oikein valaiseva, avartava ja niin kuin Paavali kirjoittaa, että meidän sisäiset sydämen silmänne avautuisivat näkemään jälleen vähän enemmän Jumalan suuruutta. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että me saamme nyt yhdessä oikein käsiä kohottaen siunata niin Rafia kuin Niinaa tähän palvelun tehtävään seuraavan parin tunnin ajaksi. Me, Herra, rukoilemme, että ne asiat, mitä on laskettu sydämelle, ovat, Herra, sinun sydämeltäsi. Ja että ne ovat sellaisia asioita, jotka puhuvat suoraan meidän sydämellemme, jotta me voimme todella kokea olevamme yhtä sinun pyhässä hengessäsi. Ja me saamme siunata sinun kansaasi. Me saamme siunata rauhaa ja rukoilla rauhaa Jerusalemin muureille. Ja me rukoilemme, Herra, kaikille niille vielä panttivankeina oleville ihmisille sinun lohdutustasi ja kestävyyttäsi. Kiitos, että sä lohdutat heitä heidän kärsimyksessään. Ja me, Herra, kiitämme näistä 4 nyt juuri vapautetusta. Kiitos, Herra Jeesus Kristus, Yeshua HaMashiach, siitä, että sinä olet kansasi kilpi, niin kuin olet meidän kaikkien omiesi turva. Herra Jeesus Kristus, me todella kiitämme siitä, että me saamme olla vapaassa Suomessa koolla tällaisen aiheen äärellä ja saamme olla oppimassa jotain aivan uutta. Rafi and Niina, please. Yes, Lord, we appreciate so much what you do to us and what you do for Israel, Lord. Herra, me niin pidämme korkealla ja arvostamme sitä, mitä sä teet meille ja myöskin Israelille. First of all, I want to give glory to you Herra, ensimmäiseksi mä haluan antaa sinulle kaiken kunnian for the release of the 4 hostages that siitä, että come back nämä home. 4 panttivankia on nyt vapautettu. What a great God you are. Suuri Jumala sinä olet. You are no slumber, no sleep. Sinä You et are nuku, keeping Israel sinä et nuku, sinä olet Israelin under puolustaja. your wings. Ja sinä pidät Israelin siipiesi alla. In such a difficult hour, Tällaisena vaikeana aikana you are there for your people. sinä olet paikalla kansaasi And varten. we see it day by day. Ja me näemme sen päivä päivältä Because of your goodness. sinun hyvyytesi Because tähden, you are a great God. koska sinä olet suuri Jumala. And because of your mercy to us. Ja sinun armosi tähden meitä kohtaan. Not because of us. Ei meidän tähden, And not for our sake. eikä meidän takia, But for your name's sake and vaan your faithfulness. sinun nimesi takia ja sinun uskollisuutesi So we bow takia. down before you and we give you all the glory for that. Me polvistumme sinun eteesi ja annamme sinulle kaiken kunnian. Praise you, Lord. Me ylistämme sinua, Herra. Hallelujah. Amen. God is good. Herra on hyvä. No words to say how good he is. Mulla ei ole sanoja nyt siihen, kuinka hyvä hän on. Half an hour ago I was weeping Puoli tuntia sitten mä itkin. and moved greatly in my heart when I saw those hostages being released. Ja mä todella olin liikuttunut sydämessäni, kun mä näin tämän uutisen, että nämä panttivangit on nyt 3 vapautettu. men and 1 young woman. 3 miestä ja 1 nuori nainen. The picture that I had from this woman, it was a painful picture. Tämä kuva, mikä mulla on ollut tästä naisesta, se on ollut sellainen hyvin tuskainen kuva. Seeking help from her boyfriend that are also been kidnapped. Hän oli, niin kuin etsi apua poikaystävältään, joka myöskin oli kidnappattu. We were praying that her mom will be able to see her because her mom, she is having cancer and she is about to die. Ja me ollaan rukoiltu, että hänen äitinsä saisi nähdä hänet, koska tällä äitillä on syöpä ja hän on kuolemaisillaan. So it's a great answer for prayer that God was able to be Ja released. tämä oli tosi suuri rukousvastaus, että Jumala vapautti hänet. God is good. Jumala on hyvä And his mercy been true forever. ja hänen armonsa pysyy ikuisesti. My heart is rejoicing.
Ja sydämeni iloitsee. So I'm coming here to you, and already I've been like, wow, what a news that I heard. Mä oon siis tullut tänne ja heti oli tällaiset uutiset, mä oon ihan tälle wow. So I want to share with you some of God's word Mä haluan lukea jotain Jumalan sanasta. from the book of Psalm 118, Psalmi 118, from verse 25 and 26. värssyt, jakeet 25-26. Ana Adonai Oshiana, Ana Adonai Atzlichana, Oi Herra pelasta, oi Herra anna menestys. Baruch haba beshem Adonai, Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Purchechem bebet Adonai. Me siunaamme teitä Herran huoneesta. What an encouraging moment. Mikä todella rohkaiseva hetki. But we cannot forget that there is still 120 hostages in captivity. Mutta ei saada unohtaa sitä, että vielä näitä panttivankia on 120. Yes, we know some of them are dead, Tiedämme kyllä, että jotkut heistä ovat kuolleet. but we know there is still few that are alive. Mutta tiedämme, että on vielä niitä, jotka ovat elossa. Maybe 30, maybe 40. Ehkä 30, ehkä 40. They need to come back home. Heidän täytyy saada tulla They need kotiin. to be released. Heidän täytyy päästä vapaaksi. October 7 was a shock to the Jewish nation. Lokakuun 7. päivä oli shokki juutalaiselle kansalle. People was brutally murdered, killed in their home. Ihmisiä murhattiin brutaalisesti heidän omassa kodissaan. We couldn't believe how awful was the violence against just citizens. Emme voineet ymmärtää, kuinka kamalaa tämä väkivalta oli kansalaisia kohtaan. Young people, Nuoria ihmisiä, elderly people, vanhempia ihmisiä. doesn't matter who they were. Ei ollut mitään väliä, ketä he oli. Arab people, Bedouin people that was living in the area. Myöskin arabeja tai beduenia, jotka asui sillä alueella. Foreign workers from India, from China. Ulkomaisia työntekijöitä, jotka tuli esimerkiksi Intiasta ja Kiinasta. Many citizens of other nations. Ja kansalaisia toisista maista. From Brazil, from America, Amerikasta, Brasiliasta, from France, from Europe, different places. Ranskasta, Euroopasta, eri paikoista. They didn't care, they slaughtered us. He eivät välittäneet, he vaan teurastivat meitä. The pictures that came out, Kuvat, the videos that came out of that terror, ne kuvat ja ne videot, jotka tuli sieltä niistä terroriteoista. even at the Holocaust, it was not such bad Jopa, pictures that came out from there. jopa holokaustista tulleet kuvat ei ollut niin kamalia. In Israel, we really consider that as the second Holocaust. Israelissa me todella näemme tämän nyt niin kuin toisena holokaustina. 1,150 people in one day that was slaughtered. 1150 ihmistä samana päivänä teurastettiin. But does God forget about his people? Mutta onko Jumala unohtanut, tai unohtaako Jumala kansansa? No, definitely not. Ei todellakaan. The Jewish people will go through trials and tribulations? Käykö juutalainen kansa läpi vaikeuksia? Definitely yes. Kyllä, todellakin. But one portion that we can be encouraged. Mutta yksi sellainen Raamatun kohta, joka lohduttaa, joka rohkaisee It's meitä. the things that Jesus was saying Se on to his own people. tämä mitä Jeesus sanoi omalle kansalleen. He was in great stress. Hän oli todella järkyttynyt. Maybe very hurtful for the rejection of his people, rejecting him. Ja ehkä myöskin oli niin, että hän oli todella, häntä todella teki kipeää se, miten hänet torjuttiin, hänen oma kansansa. And in the book of Matthew, chapter 23, Matteus 23, from verse 37 to 39, jakeet 37-39. you can read. Ja. Please. Jerusalem, Jerusalem, sinä, joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka on lähetetty sinun luoksesi. Kuinka usein olenkaan halunnut koota yhteen sinun lapsesi, niin kuin kanaemo kokoaa poikasensa siipiensä suojaan. Mutta te ette tahtoneet tulla.
Kuulkaa siis, teidän huoneenne on jäävä hylätyksi. Sillä minä sanon teille, tästä lähtien te ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Jesus was saying to his own people, Jeesus sanoi omalle kansalleen, you will not see me again te ette näe minua enää. until you will say, Baruch Abba Beshem Adonai. Te ette näe minua enää ennen kuin te sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran Now, nimessä. you see, the Gentile all over the world can sing and say, Baruch Abba Beshem Adonai. Siis pakanat, eli siis muut kuin juutalaiset, joka puolella maailmaa voivat todellakin laulaa ja sanoa, että siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Well, it's nice, Se on hyvä, but it's not what the Lord is saying. mutta se ei ole se, mitä nyt Herra sanoo He tässä. speaks to the worst, difficult people, and he says, you will call upon my name. Herra puhuu niin kuin sille vaikeimmalle ihmisryhmälle, sanoo, että te tulette kutsumaan minut. What we went through on the 7th of October Se, mitä me koimme lokakuun 7. was a päivänä, great shocking event. se oli todella shokki meille. And Israel went through a great turmoil just before the 7th of October. Ja juuri ennen 7.10. Israel oli sellaisessa niin kuin todella suuressa kaostilassa. The nation was tearing apart politically. Poliittisesti tämä kansa olisi niin kuin todella kahtia jakautunut. And many bad winds pull us from one side to another. Ja kansaa todellakin vedettiin eri suuntiin. It came to a point that people hate each other in their own family. Ja tuli ihan niin kuin tällaisikin juttuja, että yhden perheen sisällä ihmiset vihasivat toisiansa. But after the 7th of October, something happened to the society. Mutta 7.10. jälkeen jotain tapahtui yhteiskunnassa. Suddenly, people begin to unite again. Ja nyt taas ihmiset tulivat yhteen. But what was more encouraging to see, Mutta se, mikä oli vielä rohkaisevampaa nähdä, when we look at all the soldiers that were gathering together to go into Gaza, kun me nähdään sotilaat, jotka ovat menossa, kokoontuvat ja ovat menossa Gazaan, they were praying and proclaiming God's word before they went into the battle. he rukoilevat ja lukevat Jumalan sanaa ennen kuin he menevät siihen I taisteluun. never saw it before. En ole nähnyt sitä aikaisemmin. In fact, it never happened before. Ei se ole tapahtunut aikaisemmin. But the unity around the faith in God Mutta tämä yhteys, joka nyt tuli siihen uskoon Jumalaan, was something very unique. tämä on tosi erikoista ja ainutlaatuista. I was amazed. Mä olen todella hämmästynyt. It doesn't mean that they are saved yet, Eikä se tarkoita, että he ovat vielä pelastuneita, but it means that they got their focus right. mutta se tarkoittaa kuitenkin, että he alkaa nähdä oikein kuitenkin. And I believe that God is operating at the heart of the people. Ja uskon, että Jumala tekee työtään ihmisten sydämissä. We have many believers that are serving at the army and right now are in battle in Gaza. On paljon uskovaisia, siis messiaanisia juutalaisia, jotka on armeijassa ja tällä hetkellä ovat siis siellä armeijassa Gazassa. We will not finish the work. We will not finish the work in Gaza Me ei saada sitä työtä valmiiksi Gazassa. until all hostages will be back. Eli me ei lopeteta sitä työtä Gazassa ennen kuin kaikki panttivangit on vapautettu. Look, Hamas will not be in power anymore, Hamas ei tule olemaan enää vallassa, but you cannot destroy ideology. mutta ideologiaa ei voi tuhota. We need to understand. Meidän täytyy ymmärtää, että We have to put some facts on the table. että tosiasiat pitää laittaa pöydälle. If the final work of God is the salvation of the Jewish people, Jos Jumalan niin kuin tämä viimeinen työ tai niin kuin viimeinen työ on se, että hän pelastaa juutalaisen kansan. obviously Jesus will not return until they call him to come. Ja eli siis Jeesus ei tule takaisin ennen kuin juutalaiset sanoo, että Baruch Hashem. So the greatest enemy will be those that wants to destroy the Jewish people. Eli suurin vihollinen on just se, joka haluaa tuhota Israelin kansan.
And in fact, they are not fighting against the Jewish people, they fighting against God. Ja itse asiassa he eivät taistele juutalaista kansaa vastaan, vaan Jumalaa vastaan. You remember not long ago, the president of Iran Ei kauan sitten Iranin presidentti, that been touched by the finger of God? Jumalan sormi kosketti häntä. Just 3 helicopters, only the middle one, 3 helikopteria, ainoastaan se keskimmäinen, wiped off the earth. meni vaan niin kuin tuhoutui. And one of the parliament in Turkish, have you seen him? Member. The member of the parliament of Yksi Turkish? parlamentin jäsen Turkissa. He was cursing the God of Israel. Hän kirosi Israelin Jumalaa. You see, it was not about the Jewish people anymore, it was about speaking against God. Eli ei ole enää kysymys Israelin kansasta, vaan Israelin Jumalasta. What happened to him? Mitä hänelle tapahtui? You don't play with God. Jumalan kanssa ei leikitä. You see, the Jewish people are the apple of God's eyes. Juutalainen kansa on Jumalan silmäterä. And it will come to that eventually. Ja tämä tullaan näkemään loppujen lopuksi sitten. In the book of Romans, chapter 11, Roomalaiskirjeessä 11. luku. from verse 25 to 29, and Nina, please, you can read it. 20. Roomalaiskirje 11:25-29. Veljet, jotta ette olisi oman viisautenne varassa, tahdon teidän tietävän tämän salaisuuden. Paatumus on kohdannut osaa Israelista, ja se kestää, kunnes täysi määrä pakanoita on tullut sisälle. Sitten koko Israel on pelastuva, niin kuin on kirjoitettu. Sionista on tuleva pelastaja. Hän poistaa jumalattomuuden Jaakobista. Ja tämä on minun liittoni heidän kanssaan, kun minä otan pois heidän syntinsä. Evankeliumin kannalta he ovat vihollisia teidän tähtenne, mutta valinnan kannalta he ovat rakastettuja isien tähden, sillä Jumala ei kadu armolahjojaan eikä kutsuaan. There is 3 facts that you need to know On 3 tosiasiaa, mitä teidän tarvitsee tietää. as Gentiles. Ei-juutalaisina. Paul is speaking to you. Paavali puhuu teille. And he says, for I do not desire, brethren, that you shall be ignorant of this mystery. Hän sanoi, että veljet, en halua teidän olevan tietämättömiä tästä salaisuudesta. So first of all, there is a mystery that need to be revealed. Eli ensinnäkin on tämmöinen salaisuus, mysteeri, mikä täytyy tulla ilmi. Not only for us as a believers, Ei vaan meille, jotka olemme uskovaisia, but also for the whole world. mutta koko maailmalle. And that mystery is the salvation of the Jewish people. Ja tämä salaisuus, mysteeri on juutalaisen kansan pelastuminen. In fact, Paul is finalizing the meaning of God's salvation in few words. Itse asiassa tässä, mitä Paavali tekee, on, että hän sitoo yhteen pelastuksen siihen niin kuin juutalaisen kansan kanssa yhteen. It speaks about the full number of the Gentile that will come in. Hän puhuu tässä niin kuin pakanoiden, eli meidän muiden täydestä määrästä, joka täytyy tulla sisälle. We don't know the numbers. Me emme tiedä sitä lukua. What does it mean, the full amount of Gentiles? We don't know. God knows. Me emme tiedä, mitä tämä täysi määrä tarkoittaa. But we Jumala know tietää. today that most of the world heard the gospel already. Mutta tiedämme, että tänään jo suurin osa maailmasta on kuullut evankeliumin. There is far, far away places that already the gospel was preached. Ja on tosi kaukaisia paikkoja, joissa jo evankeliumi on julistettu. Already in the 60s, some cannibal villages changed their life and got saved. Jo 1960-luvulla jotkut ihmissyöjä kylät, niin siellä ihmiset, niin he kuulivat evankeliumin ja heidän elämänsä muuttui. And after many years, you walk into those villages today, and it's a Christian village. Ja Village. nyt kaikkien näiden vuosien jälkeen sä ehkä menet sinne kylään ja se onkin kristitty kylä. Back then, nobody thought that it's possible. Ja silloin ei kukaan ajatellut, että se olisi mahdollista. You know, our brothers and sisters got eaten Meidän, when they meidän, preached the gospel there. meidän siskot ja veljet, heidät ehkä syötiin, kun he olivat siellä julistamassa evankeliumia. They've been cooked.
Heidät ehkä keitettiin, but that village got saved. mutta tämä kylä pelastui. So it's done already. Eli tämä on jo tehty. But then God will come and cleanse Jacob Mutta sitten Jumala tulee ja puhdistaa Jaakobin and will remove any ungodliness for him. ja ottaa pois kaiken jumalattomuuden sieltä. That's the process. Tämä on se prosessi, se järjestys. So first of all, the understanding and the mystery of the salvation of the Jewish people. Eli ensin tämä, että ymmärretään tämä juutalaisen kansan pelastuminen. You need to know, today we have only 0.01% of the population as believers in the land of Israel. Eli tällä hetkellä 0,01% ihmisistä Israelissa on uskovaisia. Maybe 30,000 Jews, 40,000 Jews, it's really not a lot. 30 000, 40 000 juutalaista ei ole paljon, But salvation will come to the house of Israel. mutta pelastus tulee Israelin huoneelle. And we're living at the time. Ja me elämme siinä ajassa. In my congregation, we see many new believers that coming in. Meidän seurakunnassa todella tulee paljon uusia uskovia sinne seurakuntaan. And I get very excited. Ja mä oon ihan innoissani. You know, I am discipling one guy a little bit younger than I am. Esimerkiksi meillä on yksi tämmöinen mies, joka on vähän nuorempi kuin minä, jota mä opetuslapseutan. I remember him because a minute ago you just sent me a message. Ja muistan hänet, koska ihan minuutti sitten hän lähetti mulle tekstarin. But he had a revelation by himself. Mutta hän sai niin kuin Jumalalta ilmestyksen ihan kuin hän oli itsekseen And vaan. he began to search for the truth. Ja hän alkoi etsiä totuutta. And he was picking up bits and pieces from internet. Ja hän niin kuin löysi pieniä paloja sieltä täältä internetistä. And eventually, recently, he gave us a call and asked if can I be baptized? Ja ihan sitten aika hiljattain niin hän sitten soitti seurakuntaan ja kysyi, että voinko tulla kastetuksi. He doesn't know the meaning of it yet. Hän ei tiedä, mitä se tarkoittaa He vielä, already wanted. mutta hän haluaa sitä jo. So, God is at work. Eli Jumala tekee työtä. But we mustn't be blind of what's taking place in the world today. Mutta me emme saa olla sokeita sille, mitä maailmassa tapahtuu nyt. The anti-Semitism is rising up. Antisemitismi nousee. And you can see it all over the news, Ja everywhere. se näkyy joka paikassa uutisissa. Lies after lies, Valetta valeen perään. deceitfulness, Petollisuutta. and it's amazing because there is nothing new. Ja tämä on kumma juttu, koska tässä ei itse asiassa ole mitään uutta. It's an old tactic Tämä on of se- Satan Tämä on saatanan vanha taktiikka and his demons ja hänen demoniensa taktiikka. to try to destroy the Jewish people. Yrittävät tuhota juutalaisen kansan. You know, I want to speak about a little bit the war and the lie that been told about us. Mä haluan vähän puhua sodasta ja niistä valheista, mitä meistä on kerrottu. You know, the IDF IDF, eli siis Israelin armeija, that over the news they speak about us genociding Gaza. Uutisissa puhutaan, että me teemme kansanmurhaa Gazassa. Killing them, killing children. Että me tapetaan heitä, me tapetaan lapsia. Recently I showed Nina a picture of line of babies. Ihan hiljattain mä näin kuvan, hän näytti mulle kuvan, missä oli tämmöinen niin kuin rivi näin vauvoja. Like 10 babies dead, you know. Eli niin kuin 10 vauvaa näin kuolleena. And that's a pictures that coming back all the time. After a few months it comes back, the same picture. Tämä sama kuva näytetään uudestaan ja uudestaan. Like it's the same news of today. Niin kuin se olisi taas uusi uutinen. I can show you videos of all scenery, how they stage pictures. Mä voin näyttää teille videoita, missä on tosiaankin niin kuin tehty näytös näillä vauvoilla. To convince people like you are Eli koitetaan saada ihmiset, niin kuin te, uskomaan, to believe that we are the bad one. että me ollaan niitä pahiksia. You know, the word of God speaks about Jumalan sana puhuu. the good will be called evil Jumalan, and the evil will be called good. Jumalan sana puhuu siitä, että valosta tehdään pimeys ja pimeydestä valo. I'm amazed how such a clever people
that are studying in universities Mä oon ihmeessäni siitä, että kuinka niin fiksu kansa, joka opiskelee yliopistossa, becomes so stupid and blind voi olla niin tyhmä ja sokea. and even do not make the effort to study history. Eikä edes niin kuin näe sitä vaivaa, tai vähän, että katsottaisiin historiaa. Just Google the truth. Googlatkaa sitä totuutta. All those liberals, Kaikki nämä liberaalit, homosexual, homoseksuaalit and many others. There is a long road, a long list, ja monia muita, pitkä lista. calling and chanting, Free Palestine. Ja ne huutaa, että vapauttakaa Palestiina. Or Intifada. Tai ne huutaa intifada. They don't know even what is the meaning of the word. He eivät edes tiedä, mikä se sana tarkoittaa. And one thing they definitely don't know, Ja yksi asia, mitä he todellakaan eivät tiedä, that those people that are supporting, että nämä ihmiset, joita he tässä nyt, joiden puolesta he osoittaa mieltään, in Gaza or in any other Arab nation, they will be the first one to be killed. eli nämä ihmiset, jotka tässä nyt osoittaa mieltään heidän puolestaan, niin Gazassa tai jossain muussa arabivaltiossa, niin nämä ihmiset itse asiassa on ensimmäiset, jotka tapetaan. Just like that. Näin vaan. In 1948, 1948, when Israel began to exist, kun Israel tuli valtio, we didn't use power to grab it for ourselves. emme käyttäneet voimaa saadaksemme It itsellemme was valtion. a worldwide decision to give us the place. Tämä oli sellainen maailmanlaajuinen päätös, että me saatiin tämä valtio. And then right on that year, a war broke. Ja sitten samana vuonna sota syttyi. And all the Arab nations told the local Arab that was living in Israel, Ja kaikki arabimaat sanoivat heille, siis näille Israelissa asuville arabeille, you have to leave your home teidän täytyy lähteä kodeistanne, mennä pois. We will conquer Israel now and then you will be able to come back. Me valloitamme Israelin nyt ja sitten te voitte tulla takaisin. One thing they didn't take in account, Mutta yhtä asiaa he eivät huomioineet. that it was not about humans' decision, He ei huomioineet sitä, että tämä ei ollut ihmisen päätös. but it was God's decision Tämä oli Jumalan päätös. for the return of the Jewish people to their own land. Että juutalaiset pääsevät palaamaan omaan maahansa. And God was the one that battled for us. Ja Jumala oli se, joka taisteli meidän puolestamme. They were defeated. Heidät voitettiin. And then they call us, oh, we are occupied now their land. Ja nyt sitten sanoivat, että nyt me olemme miehittäneet heidän maansa. I want to give you some facts. Haluan antaa jotain tosiseikkoja. Do you know that in 1948, Tiesittekö, että 1948 in Morocco, you have 265,000 Jews living in Jews. 1948 Marokossa oli 265 000 juutalaista, siis asui Marokossa. Today, only 2,000. Tänään vaan 2000. In Algiers, Algeriassa 140,000 Jews was living in 1948. Algeriassa 1948 siellä asui 140 000 Today, juutalaista. only 50. Nyt on vain 50. In Tunisia, Tunisiassa 150,000 Jews was living there. siellä oli 150 000 juutalaista. Today, only 50. Nyt siellä on vain 50. Libya, Libyassa 38,000 Jews. 38 000 juutalaista. Today, 0. Nyt ei ole ketään. Egypt, Egyptissä 75,000 Jews was living there. 75 000 juutalaista. Today, only 40. Nyt on vain 40. Yemen, Jemen, 55,000 Jews. siellä oli 55 000 juutalaista. Today, only 50. Nyt on vain 50. Iraq, Irak, 150,000 Jews. 150 000 juutalaista. Today, only 7. Nyt on vain 7. In Syria, 40,000 Jews. Syyriassa 40 000. Today, only 0. Nyt ei ketään.
Lebanon, Libanon, 20,000 Jews. 20 000 juutalaista. Today, about 100. Nyt on 100 about. Now, how many Arabs lives in Israel in 1948? Do you know the number? Tiedättekö kuinka, sorry. I will inform you. Tiedättekö kuinka monta arabia? I didn't ask the question, sorry. Ja tiedättekö kuinka monta arabia asui Israelissa 1948? 100 000? 100,000? 156,000. 157 000. Now, you know how many Arabs Tiedättekö kuinka monta nyt tällä hetkellä? today? It's 2,178,000 Arabs that live in Israel. Tällä hetkellä 2 178 000 arabia asuu Israelissa. So, the number of the Jewish people that live in all the Arab nations around Israel Eli tämä lukumäärä juutalaisia, jotka siis on asunut Israelin ympärillä näissä arabivaltioissa, shrunk se on mennyt alaspäin. by 99.83%. Se on mennyt alaspäin 99,83%. And the number of Arabs grew up in Israel by 1,296.15%. Ja arabit, jotka asuu Israelissa, niin heidän lukumääränsä on mennyt ylöspäin 1296,15%. So now I have a question. Nyt mulla on kysymys. Who is genocide who? Kuka tekee kansanmurhaa missä ja Don't kenelle? get confused. Älkää sekoittuko. You need to understand that today, Tänään in Gaza, Gazassa we supply them with water, me viemme sinne veden. not before the 7th of October, today. Ei siis niin kuin ennen 70, vaan tänään. We supply them with electricity, Me myöskin viemme sinne sähkön. 160 to 300 trucks of food every day. 160-300 rekallista ruokaa joka päivä sinne. You tell me, where have you seen such a moral army or nation towards the enemy? Sanokaa mulle, missä olette nähnyt niin sellaisen niin kuin hyvämoraalisen armeijan tai kansan vihollista kohtaan? One second, I have to show you something. I Haluan just näyttää forgot teille to pull it jotain. out of my pocket. Unohdin ottaa sen tähän mukaan. I will say something is very shocking for you. Mä sanon jotain, mikä on hyvin shokeraavaa teille. There is no such a nation called Palestine. Ei ole olemassa kansakuntaa nimeltä Palestiina. We need to understand that most of the Arabs that lives in Israel, Meidän täytyy ymmärtää se, että useimmat niistä arabeista, jotka asuu Israelissa, there is two groups. on niin kuin kaksi ryhmää. One group is the Christian local Arabs. Yksi ryhmä on kristityt, siis paikalliset arabit. And some of them has a history of 600 and 700 years back in the root of Israel. Ja joillakin näistä on 600-700 vuoden takainen historia maassa, Israelissa siis. Some of them is a good friend of mine and he live here in Finland. Ja yksi esimerkiksi on hyvä ystäväni asuu täällä Suomessa. And it's amazing that part of the tradition of the family really reminding the Jewish tradition. Ja on aika ihmeellistä, että osa tästä näiden perheiden traditioista niin todella niin kuin muistuttaa juutalaista traditiota. But the rest of the Arab people that lives in Israel Mutta sitten muut arabit, jotka asuu Israelissa, are coming from the Arab nations. ne tulevat näistä arabivaltioista. And some of them in the 1800s. Jotkut tulivat 1800-luvulla. And how do we know that? Miten me tiedämme tämän? It's very simple. On hyvin yksinkertaista tietää Their tämä. surname says where they come from. Heidän sukunimensä kertoo sen, mistä he tulee. Many people has a surname El Masri. Esimerkiksi monilla on tämmöinen sukunimi kuin El Masri. El Masri means it's the Egyptian one.
El-Masri tarkoittaa siis egyptiläinen. How he can be local, even his name says that he Miten comes hän, from voi, Egypt. miten hän voi olla paikallinen? Jopa hänen nimensä kertoo, että hän on Egyptistä. I mean, my surname is Shimon. Minun sukunimeni on Shimon. Can you notice where I came from? Ehkä voitte saada käsityksen, mistä minä olen kotoisin. It's not Simon, it's Shimon. Ei se ole Simon, se on Shimon. You understand the difference? Ymmärrätte eron? Before 48, we had a British mandate ruling over Israel. Ennen 1948 vuotta Israelia vallitsi brittiläinen mandaatti. And they decided to call Israel Ja he silloin Palestine. päättivät kutsua Israelia Palestiinaksi. Palestina. Palestiina, joo. And the Jewish people and the Arab people was kind of citizen of Palestina. Eli siinä kohdassa juutalaiset ja arabit olivat tavallaan Palestiinan kansalaisia. What it says here? British passport. British passport. Okay. And Palestine. Palestina. It says here passport in Hebrew and in Arabic. Tässä lukee passi hebreaksi ja arabiaksi. And it says the government of Palestine. Eli tämä on Palestiinan hallinto. Tämä passi kuuluu. I want you. This is my grandfather. Tämä on mun isoisäni passi. He was a Jew. Hän oli juutalainen. He was also Palestine. Hän oli myöskin palestiinalainen. And today the propaganda is that the lie goes out. Ja tällä hetkellä propaganda vie sitä valhetta ulospäin. As like those people has a great history in the land of Israel. Että palestiinalaisilla on tällainen suuri ja voimakas historia Israelin maassa. And as the land belong to them. Ja että maa kuuluu heille. And those clever people in the university believe that this is the truth. Ja nämä fiksut ihmiset yliopistoissa, ne uskovat, että tämä on totuus. And as I said, Google it and you will find out the truth. Ja niin kuin mä sanoin, niin googlatkaa, niin kyllä te löydätte totuuden. You know, they say that the crisis started since 48. Sanotaan, että kriisi alkoi 48 vuoden But there jälkeen. is a fact problem. There is a problem with the facts. Ja, mutta tämä taas sotii vastaan niitä tosiasioita. Because Israel began to exist in 48, Koska Israel siis tuli valtioksi 48, but Gaza and Samaria and Judea was belong to the Arab nation. mutta Gaasa ja Judea ja Samaria kuuluivat arabivaltioille. Gaza was part of Egypt, Gaasa oli osa Egyptiä and Judea and Samaria was part of Jordan. ja Judea ja Samaria olivat osa Jordania. And then when 6-day war started, Ja kun 6 päivän sota alkoi, we conquered their land, me valloitimme ne maat. and the world offered a deal with the Arab people, Ja maailma tarjosi arabeille tällaista sopimusta, and they say, we will give you back this land, rule the land. että me annetaan teille takaisin tämä maa, että te hallitsette sitä. The Jordanese didn't want to deal with those people. Jordanialaiset eivät halunneet ottaa näitä ihmisiä huolekseen. The Egyptian really didn't want to deal with those people. Ja egyptiläiset eivät myöskään halunneet ottaa näitä ihmisiä huolekseen. And they closed the border. Ja he laittoivat rajan kiinni. And they said to Israel, no, you're going to deal with those people. Ja sanovat Israelille, että pitäkää te heistä huolta. So we were the only nation that are willing to give them a status of refugees. Ja me ollaan ainut kansakunta, joka oli halukas antamaan heille pakolaistatuksen. And even once they had also an ID, Ja jopa kun heillä oli myöskin siis ihan henkilöllisyyspaperit. they were able to work in Israel freely. Ja he pystyivät tekemään töitä Israelissa ihan vapaasti. In fact, in the 70s, Itse asiassa 70-luvulla the foreman of my father's workshop, he was an Arab guy from Shechem, from Nabis. ja 70-luvulla niin siellä missä mun isäni oli töissä semmoisessa verstassa, niin se esimies siellä oli arabi, Shechemistä. Yeah, and it's in the middle of Samaria. Se on keskellä Samariaa tämä I paikka. remember every second weekend as a child when I was 13 years old, Mä muistan, kun mä olin 13-vuotias, niin joka toinen viikonloppu
we used to travel and visit the mother of my father's worker. Niin me mentiin moikkaamaan mun isäni työntekijän äitiä. We were both family having lunch together and enjoying the fellowship with one another. Molemmat perheet, niin me vetettiin lounasta yhdessä ja oltiin yhdessä. You see, where is the occupation that you talk about? Missä on miehitys, mistä puhutaan? It's a all big lie. Se on iso valhe. In 2005, Vuonna 2005 Israel decided to move away from Gaza completely. Israel päätti vetäytyä pois Gazasta kokonaan. It tears the heart of the people. It tears the heart of the people, the Jewish Of the people. Jewish people, Yeah. yeah. Niin tämä tosiaan niin kuin, koski juutalaisen kansan sydämeen. Some of them were living there and having life. Ja monet heistä asuivat siellä ja heidän elämänsä oli siellä. They didn't do nothing. Mutta he eivät tehneet mitään. In fact, the opposite. Itse asiassa vaan päinvastainen We tapahtui. thought that we're doing good to them. Me ajattelimme, että nyt tehdään heille hyvää. Some left-wing dreamers Jotkut in Israel vasemmistalaiset israelilaiset uneksijat, thought that the Arab people will turn to be Singapore. heillä oli tämmöinen käsitys, että arabit tekevät Gazasta tällaisen niin kuin uuden Singaporen. And the world began to pump in money into that. Ja maailma rupesi niin kuin suoltamaan sinne rahaa. Billions. Miljardeja. Yeah. And all the money went to build underground tunnels to kill the Jews. Ja kaikki raha meni siihen, että rakennettiin näitä tunneleita maan alla, että saataisiin juutalaisia tapetuksi. They used so many years to take the effort to destroy the Jewish people. He todella niin kuin pistivät tosi monta vuotta siihen, tekivät työtä sen eteen, että he saisivat juutalaiset tuhottua. That was their agenda. Tämä oli heidän niin kuin suunnitelmansa Right from the beginning. heti alusta alkaen. You need to understand Teidän täytyy ymmärtää, että all terror attack didn't start after 1948. ei kaikki nämä terrorihyökkäykset niin kuin alkanut silloin 1948 jälkeen. In the 30s, 1930-luvulla it was a guy by the name Zadin al-Hassan. oli tämmöinen mies, jonka nimi oli näin, mitä hän sanoi. And he was a terrorist Hän oli terroristi. building up a group to kill and destroy the Jews. Hän halusi muodostaa sellaisen ryhmän, joka hävittää ja tuhoaa, siis tappaa juutalaisia. That was 18 years before Israel was even exist. Tämä oli siis 18 vuotta ennen kuin Israelin valtio edes oli olemassa. They have one purpose in mind. Heillä oli vain yksi ajatus mielessä. Sorry to say, but when you read the Quran On tosi innoittavaa sanoa, mutta kun lukee Korania and study the Quran deeply, ja kun katsoo oikein kunnolla, katsoo sitä Korania, lukee they sitä, really believe that they are the supreme people and us are like dogs. että he todellakin ajattelevat, että he ovat niin kuin se ylin kansa ja että me ollaan niin kuin koiria. And if we do not submit to them, we are doomed to be dead. Ja jos me ei alistuta heidän alle, niin me ollaan tuhoon tuomittuja. Finland, Suomi. you need to wake up. Teidän täytyy herätä. Open your eyes Avatkaa silmänne. and see the truth. Nähkää totuus. It's knocking on your door. Se on koputtamassa ovellenne. You know your neighbor, Sweden, Tiedätte naapurinne Ruotsin, how the doors was open freely. kuinka ovet avattiin ihan niin kuin, että vaan tulla sisälle. So I've heard that there is some places that even the Swedish people cannot drive in. Ruotsissa on kuulemma paikkoja, mihin ruotsalaiset eivät enää voi niin kuin mennä. Finland, Suomi, wake up. herätkää. How amazing it is Miten ihmeellistä on, that liberalism, että liberalismi, progressive people, edistykselliset ihmiset, human rights people ihmisoikeusaktivistit, suddenly make a covenant yhtäkkiä he ovatkin liitossa
with the most violent people. Ihmisten kanssa, jotka ovat ihan niitä kaikista väkivaltaisimpia. Yes, there is good people that are Muslims. Jes, näin on kyllä, että muslimien joukossa on hyviä ihmisiä. But there is small percentage. Mutta he ovat pieni prosentuaali. And the minute that they get closer to the faith of their faith, they become more violent. Mutta samalla kun he tulevat niin kuin lähemmäksi sitä että heidän uskoansa, niin kuin sitä ydintä, niin heistä tulee enemmän väkivaltaisia. Whatever happened on the 7th of October Se, mitä tapahtui 7.10. was another try to annihilate the nation of the Jewish people. Tämä oli taas yksi yritys niin kuin täysin saada lakoon juutalainen kansa. Later on, I have a video with me Myöhemmin sitten mulla on tämmöinen video mukanani, that shows the terrifying moments that took place at the 7th of October. Tässä videossa nähdään sellaisia hirvittäviä hetkiä, mitä 7.10. mitä tapahtui. If you want to see really what was happening, you are welcome to watch it. Jos haluat nähdä, mitä todella tapahtui, niin olet tervetullut katsomaan. Or if you think that it never happened, you are welcome to watch it by your own eyes. Tai jos ajattelit, että tällaista ei koskaan tapahtunut, ei tätä tapahtunutkaan, niin olet tervetullut katsomaan omin silmin. You know, we have some records of terrorists calling their families relative. Meillä on jopa niin kuin tämmöinen nauhoitus, missä terroristi soittaa perheelleen. Mommy, mommy, I killed so many Jews, and he rejoicing. Äiti, mä tapoin niin monta juutalaista. And his mom also rejoicing. Ja äiti on kanssa, jee. Oh, praise. Aivan innoissaan siitä. It's terrible when you hear that. Se on kamalaa, kun sä kuulet tämän. And when you see the picture, you understand how violent it is. Ja kun sä näet kuvat, niin sä ymmärrät, kuinka väkivaltaista se oli. We are not to forget that we are living right at the end of time. Me ei saa unohtaa sitä, että me eletään nyt jo niin kuin lähellä sitä aikojen loppua. And history take place quickly now, Ja very quickly. historia menee eteenpäin nopeasti nyt. You know, few months ago, if I was speaking about Third World War, people would say, oh, no, don't think so. Jotakin kuukausia sitten, jos mä olisin puhunut 3. maailmansodasta, niin ihmiset sanoivat, että ei nyt vielä, ei. Today it's matter of minutes. Tällä hetkellä se on enemmänkin niin kuin minuuttien kysymys. You know, suddenly Iran decided to attack Israel. Yhtäkkiä Iran päätti, että he hyökkää Israeliin. We believe that Iran is the center of evil. Meillä on sellainen käsitys, että Iran on niin kuin sen pahuuden keskus. Not the Iranian people. Ei iranilaiset ei Iranin kansa. Now you need to remember, at the 70s, we had an open border with Iran. Täytyy myös muistaa, että 70-luvulla meillä oli avoin raja Iranin kanssa. Many Iranian Jews came to Israel. Monet iranilaiset juutalaiset tuli Israeliin. And Iran and us, we were good friends. Ja Iran ja me olimme hyviä ystäviä. But I think in 75, Oli luultavasti 75 vuonna. the Iranian radical Islamic regime came up Ja silloin tämä radikaali islami regime nousi. and began to turn the nation upside down. Ja siitä lähti niin kuin se muutos ihan ylösalaisin. Have you seen pictures from 75 and from today? Oletteko nähneet kuvia 75 vuodelta ja sitten tältä hetkeltä? Some ladies go with a Hijab? swimming before the hijab, when it was still normal. Ja 75 vuonna ihmisillä oli, Bathing custom? niin heillä oli ehkä uimapuku. Naisilla siis. You know? He olivat vapaita, jos he halusivat pitää uimapukua, niin he olivat vapaita tekemään sen. And today they have to wear the hijab, Ja tänään heidän täytyy pitää hijabia, cover eli their face. mikä on se tämä, mikä niin kuin todella peittää kaiken. I mean, they talk about us as an apartheid state. He puhuvat, että me olemme apartheid-valtio. Do you know, in Israel we have an Arab doctors, Israelissa tiesittekö, että meillä on arabilääkäreitä, we have lawyers, meillä on juristeja, judges, tuomareita.
live their life freely in Israel. elävät vapaasti Israelissa. Myself and they have the same right. Minulla ja heillä on samat oikeudet. No apartheid in Israel. Ei apartheidia Israelissa. And Gaza, they were free to live their life. Ja gaasalaiset, heillä oli vapaus elää elämäänsä. In fact, I tell you Itse asiassa that before the 7th of October, ennen 70. päivää 20,000 workers was coming every day to Israel ennen 70. 20 000 työntekijää tuli joka päivä Israeliin tekemään and work töitä. in Israel. Tekemään työtä Israelissa. We supply them work, Me annamme heille töitä. money to live. Rahaa elämiseen. But those 20,000 people Mutta nämä 20 000 ihmistä cooperate with Hamas and gave Hamas all the information about where to attack. Mutta nämä 20 000 ihmistä itse asiassa tekivät yhteistyötä Hamasin kanssa ja antoivat tietoja Hamasille, mihin hyökätä. Those are people that you do them a favor Nämä on ihmisiä, joille tehdään palvelus. and literally they spit on your face. Ja kirjaimellisesti he sylkevät teidän sun kasvoille. Israel faced a difficult time Israelissa on vaikeat ajat, because we are completely bound to any nation's decision. koska me olemme todella riippuvaisia maiden päätöksistä. United States try to rule us and tell us how to do things. Amerikan Yhdysvallat yrittävät hallita meitä ja kertoa, miten pitää tehdä asiat. Don't go into Rafah, Älkää menkö Rafaan. or don't do that, Älkää tehkö or tota. don't do that. Eikä älkää tehkö tota. They try to tell us how to fight our battle. He haluavat kertoa meille, miten meidän taistelumme pitää For a taistella. meantime, we have 120 hostages there. Ja samalla aikaisesti meillä on 120 panttivankia siellä. We are not living by revenge, Me emme elä kostosta, but we need to get what is right. mutta täytyy saada se, mikä on oikein. And those people need to return back to Ja nämä us. ihmiset täytyy saada takaisin sieltä. You know, when something like that happened in the Bible, we will not read it, it's too late. Kun jotain tällaista tapahtuu, kun tapahtui Raamatussa, David walks away from his city, the city of Ziklag, David meni pois sieltä ihmisten joukosta Siklagissa. and the Amalek came and took all the people and also his two of his wives. Ja amalekilaiset tulivat ja veivät kaikki hänen porukkansa, hänen joukkonsa, myöskin hänen 2 vaimoaan. The people was in shock. Ja ihmiset olivat shokissa. They were crying. He itkivät. They got very upset with David and they want to stone him. Ne todella suuttuivat Davidin ja halusivat kivittää hänet, siis hänen omat ihmisensä. But David seeks the Lord and he asks, what shall I do? Mutta David etsi Herran kasvoja ja kysyi, mitä mun pitää nyt tehdä. The Lord says, go. I gave you them back. Ja Herra sanoi, mene, mä annan sulle ne takaisin. So David went with his soldiers and he got all of them back. Ja David meni sotilaidensa kanssa ja sai kaikki ihmiset takaisin sieltä. This is right before God. Tämä on oikein Jumalan edessä. You know, they count how many dead people we cause, how many deaths we cause in Gaza. Tiedät, että he laskevat sitä, kuinka paljon kuolemia me aiheutamme Gazassa. We're doing our job with tweezers. Me teemme itse asiassa työmme niin kuin pinseteillä. You know, when America bombed Japan Kun Amerikka pommitti Japania, eli Hiroshimaa siis silloin. and wiped off Hiroshima, Niin, Hiroshima meni And Nagasaki. Tuusaksi ja Nagasaki. everybody was keeping quiet. Kukaan ei sanonut mitään. Nobody told them, what do you do? Kukaan ei sanonut, että mitä te teette? It's wrong. Se on väärin. You know, to stop the Nazis, Tai että kun yritettiin saada natseille, niin kuin, että natsit ei enää pystyisi tekemään mitään. they bombed Berlin and wiped it off. Berliini pommitettiin niin tyyliin maan tasalle. Nobody asked how many people died there. Kukaan ei kysynyt, kuinka monta ihmistä siellä kuoli. Oh, what do you do? Mitä te olette tekemässä? They stopped the war. Mutta tässä sota loppui tähän. It was necessary. Se oli tarpeellista. We are doing what's necessary. Me teemme sen, mitä on tarpeellista. And life matters to us.
Ja elämä todellakin merkitsee meille jotakin, ihmiselämä. You know, every time that we need to bomb an area, Joka kerta, kun me ollaan aikomassa pommittaa jotain aluetta, we send the text messages to the people to move away. me lähetetään tekstareita ihmisille, että he menee pois siltä alueelta. Our airplane throw pamphlets on the ground, says move to that area, you will be safe there. Ja meillä on lentokoneet, jotka niin kuin, päästää alas lentolehtisiä, missä sanotaan arabiaksi, että menkää tästä pois, menkää sinne ja sinne alueelle, että siellä olette turvassa. And the Hamas that he is protected because he is underground, Ja Hamas, joka on siis niin kuin suojassa, koska se on siellä maan alla, he threatened the citizens and he says, don't walk away because we're going to kill you if you walk away. Hamas sanoo omillensa siis, että älkää menkö sinne suojaan, että jos te menette, niin me tapamme teidät. So we say, oh, they take those citizens as human shield. Ja me sanotaan, että joo, he ottivat nämä ihmiset niin kuin semmoiseksi ihmismuuriksi itsellensä. But actually it's not a human shield. Mutta itse asiassa se ei ole ihmismuuri heille, It's a human sacrifice. se on ihmisuhri. You see, they are protected underground. Koska nämä Hamas on suojassa siellä maan alla. But there is more killing, there is more bad name for Israel. Mutta tällä tavalla tulee enemmän niin kuin, kuolemia ja huonoa mainetta Israelille. Now what is your duty Mikä on teidän velvollisuutenne as believers? uskovina? You see, we have the greater power in our hands. Meillä on se suurempi valta meidän käsissämme. We serve a powerful God, Me palvelemme todella suurta Jumalaa. and it's matter of prayer and intercession, Ja meidän tehtävä on rukoilla, esirukoilla. standing in the gap. Ja me ollaan siinä välissä, siinä muurin aukossa. Now, when you understand that the final work of God, it's the salvation of the Jewish people, Ja kun me ymmärretään, että niin kuin se viimeinen siinä Jumalan suunnitelmassa on tämä näin, että Israelin kansa pelastuu. if you love the Lord, you have to stand there. Jos rakastamme Herraa, niin meidän täytyy olla siellä. Meidän täytyy seistä siellä mukana, In the gap, siinä muurin aukossa. pray that time will go fast, Me rukoillaan, että tämä aika tulee nopeasti, that the Lord will return. että Herra palaa. In the book of Jeremiah, chapter 31, Jeremian kirjassa 31 luku, verse 7, jae 7, sanotaan näin. 31 verse 7. Näin sanoo Herra, kohottakaa riemuhuuto Jaakobista, iloitkaa ja riemuitkaa hänestä, joka on kansojen pää. Kuuluttakaa, ylistäkää ja sanokaa, pelasta Herra, kansasi Israelin jäännös. you see, there is a great duty for you. Eli siis meillä on suuri velvollisuus. First of all, it's to sing with gladness Ensinnäkin laulaa ilosta for the sake of Jacob. Jaakobin tähden. Don't get confused, Jacob is Israel. Eli siis Jaakob tarkoittaa Israelia. And shout amongst the chief of the nation. Who is the chief of the nation? Ja kohottakaa huuto kansojen päämiehen miesten keskuudessa. Who is your chief? Kuka on teidän päämiehenne? Yeshua, Jesus, he is your chief. Jeesus on meidän päämiehemme. Proclaim. Julistakaa, Give praise to him. ylistäkää häntä. Say, Lord, save your people, the remnant of Israel. Eli sanotaan, että Herra, pelasta kansasi Israelin jäännös. Today we are only remnant. Nyt me olemme vaan enää jäännös. We will see God's salvation Me tulemme näkemään Herran pelastuksen. because of his faithfulness and his goodness. Hänen hyvyytensä ja uskollisuutensa tähden. I have a short presentation. Mulla on tämmöinen lyhyt video tässä. And we can go and just give you a glimpse of what was happening Tässä, and what we do as a congregation as well. tässä videossa näytetään, mitä tapahtuu, mutta myöskin se, että mitä me seurakuntana teemme. Remember, there is no much of out pictures here, Tässä ei ole nyt sellaisia niin kuin, järkyttäviä kuvia. just a distraction.
Tässä näytetään ainoastaan sitä tuhoa, sitä niin kuin talojen tuhoa tai sellaista. But after the break, we will see the terrifying video and you are welcome to stay and see it. Mutta sitten myöhemmin, niin jos haluatte, niin saatte tulla tuonne alakertaan katsomaan videota, niin kuin joka on sitten, se on vähän toisenlainen sitten, mutta se on vain sille, joka haluaa tulla katsomaan. So please, you can move on. Eli nyt voidaan laittaa tämä käyntiin. So it was 1,194 people were murdered. Eli tuo ensimmäinen luku on siis, että ketä on murhattu. Toinen luku on se, ketä on kuinka monta on kidnappattu. Kolmas luku, 112, nämä on nyt niin kuin tullut jo vapaaksi. Kidnappatut, jotka on päässyt vapaaksi. 133 on heitä, jotka vielä ovat kidnappattuja. But this is now -4, right? No. The 135, it's minus quite a lot. Now it's 120. Joo, What's left? okei. Eli nyt tällä hetkellä on 120, jotka vielä on siellä, Next one. jotka ei ole päässyt vapaaksi. 40, joo just. We had the Nova Festival Tämä oli right by the border. Tämä oli siis ihan Gazan ja Israelin lähellä olevan rajalla Israelin puolella Nova-festivaali. It's the festival of youngsters. Tämä on nuorison festivaali. And what you see here, it's actually the memorial of those that were murdered. Ja tässä itse asiassa nähdään, tämä on niin vähän tällainen niin kuin muistopaikka, missä heidän muistokseen, ketä on murhattu. 350 were murdered. 350 murhattiin siellä tai oli kidnappattu. So just showed video. If you press it on, it works. Yeah. You are welcome to visit there when you come to Israel. Siellä saa käydä, jos tulette Israelissa käymään täällä. Contact me, I will take you there. Voit ottaa yhteyttä minuun, mä vien teidät sinne. Next. Seuraava. Now, what you will see now, it Okay. will be a video of the destruction of the Gaza village. It's right by the border. And please. Eli tässä nyt nähdään sitten ihan se, mikä siinä rajalla on semmoinen kylä tai kibutsi, mikä tuho siellä on ollut. Joo, eli Hamas, tässä oli 1000 ihmistä suurin piirtein tässä yhteisössä. Yli 100 heistä murhattiin. Isoja osia tästä kibutsista tuhottiin. Times of Israel kävi täällä. Tämä oli joulukuuta. That all started 7 o'clock, 8 o'clock in the morning. Tämä Saturday. oli siis lauantaina, milloin tämä tapahtui 7-8 aikaa aamulla. People was hiding in the bomb shelter. Ihmiset olivat piilossa pommisuojissa. For a meantime, the house are burning, Ja samanaikaisesti heidän talonsa palaa. and the terrorists are trying to burn them alive. Ja terroristit yrittävät polttaa heidät elävältä.
complete destruction for the whole village. Tämä oli täysi tuho koko kylälle. On that day, we have 4,000 terrorists Sinä päivänä oli 4000 terroristia, that came to Israel in 3 different waves. jotka tulivat Israeliin 3 eri aallossa. The first group after 6 in the morning, Ensimmäinen ryhmä tuli 6:30 aamulla. the second group Ja toinen 8 ryhmä o'clock in the morning, 8 aamulla toinen ryhmä. and the last group was the worst. Ja se 3. ryhmä oli pahin. The last group was innocent kind of people, Ja tämä viimeinen ryhmä oli itse asiassa sille viattomia niin sanotusti ihmisiä. even come in with crutches Joillakin oli jopa kainalosauvat. just to rob and kill and destroy, Tulivat vain ryöstämään ja tappamaan ja tuhoamaan. rejoicing over their victory. Ja he iloitsivat tästä voitosta. Which the world called them uninvolved. Ja maailma kutsuu näitä ihmisiä, että he ei olleet, he ei olleet mukana. He eivät kuulu tähän, he eivät ole mukana tässä. Okay, we can move on. Eli nyt voidaan panna tämä, sä voit laittaa tämän loppuun, joo. Yeah, the PowerPoint. The PowerPoint. PowerPoint, yeah. Yeah, so you can see Gaza on the left, Eli tässä näette kartassa Gaza on vasemmalla. and all those red dots, it's the villages around Gaza that was destroyed. Nämä punaiset jäljet tässä, niin ne on kyliä Gazan ympärillä, jotka tuhottiin. Okay. Yeah, that's already in the city of Sderot. Tämä on Sderotin kaupungissa. The first pictures that I saw was 8 o'clock in the morning, Ensimmäiset kuvat, mitkä minä näin, oli 8 aamulla. a vehicle full of terrorists Mä näin kulkuneuvon, mikä oli täynnä terroristeja. driving in the city of Sderot. Ja tämä auto ajoi Sderotissa. Saturday morning, it's a very quiet morning. Lauantai-aamu on tosi hiljainen aamu. It was a surreal, Se oli todella epätodellista. unbelievable. En voinut ymmärtää. Okay, next. So, immediately day after, Heti seuraavana päivänä we start to get organized. me järjestäydyttiin. All over Israel, all the people got end by end and start to provide food, groceries, and all what was needed. Ja koko Israelin kansa todella oli yhdessä tekemässä sitä. Rupesivat jakamaan ruokaa, mitä muita tarvikkeita tarvittiin. We had a lot of refugees, Meillä oli paljon pakolaisia. and we had to supply them with all the goods that we can think of. Ja meidän piti todellakin, he tarvitsivat kaikenlaisia asioita, ruokaa, kaikenlaista. Next. Seuraava. Yeah, we can put it on for just few minutes. This guy Tämä mies tässä, doing the festival, tämä oli sillä festivaalin aikana. somebody sent him a message that there is a massacre. Joku lähetti hänelle sieltä festivaalilta tekstarin, että täällä on verilöyly käynnissä. And maybe you can help some people to go away from the chaos. Että ehkä sä voit tulla auttamaan, että jotkut pääsisivät pois sieltä. It was about 2,500 youngsters at this celebration. Täällä festivaalilla oli about 2500 nuorta ihmistä. And many of them were trying to run away. Ja monet heistä yritti juosta pakoon.
So they were hiding in the ditches everywhere. He olivat piilossa niin kuin ojissa eri puolilla. And the area is like a desert. Ja tämä alue on sellaista niin kuin aavikkoa. So this guy, they realized that he is active. Ja nämä ymmärsivät, nämä ihmiset, jotka oli piilossa, että tämä mies niin kuin toimii. And even the parents of the children Ja send him a messages ja jopa how niin to kuin find their children. näiden nuorten ihmisten niin kuin vanhemmat jopa, niin ne lähetti tälle miehelle tekstareita, että miten he voi löytää nämä heidän lapsensa. He shows his phone and he has like thousands of messages. Ja tämä mies näytti puhelimessa silloin niin kuin tuhansia tekstareita. Save my son, save my daughter. Pelastakaa poikani, pelastakaa tyttäreni. He come face to face with the terrorist. Hän joutui myöskin kasvoikkaan terroristien kanssa. One of the stories that he tells Yksi näistä tarinoista, mitä hän kertoo, that he saw the five terrorists holding one young woman. hän näki, siinä oli 5 terroristia, jotka piti sellaista nuorta naista siinä. That she was about to be raped. Hänet aiottiin raiskata. Many rape took place there. Siellä paljon raiskauksia tapahtui. Violent rape. Väkivaltaisia raiskauksia. Some of the rapes, while they were raping the women, they were slaughtering them as well. Jotkut näistä raiskauksista oli sellaisia, että samalla kun he raiskasivat, niin he teurastivat So heidät. he speaks Arabic. Tämä mies puhuu myös arabiaa. And he was telling the terrorist, "Oh, I'm one of you. Ja tämä mies, Bring me here and I will take her." ja tämä mies sanoi arabiaksi, että mä oon yksi teistä, että antakaa se mulle, että mä otan hänet. I will take her to Gaza. Mä otan hänet Gazaan. So they thought that he is one of them. Ehkä he luulivat, että tämä mies on yksi heistä. So he take the girl Hän veti sen tytön mukaansa and she was saved ja hän pelastui, because of his braveness. koska tämä oli niin rohkea tämä mies. Unbelievable. Some girls was in the ditch Jotkut tytöt olivat ojissa, and he was ojassa, on the phone with them. ja hän oli puhelinyhteydessä heidän kanssaan. But it was no good connection for GPS. Mutta kenttä ei ollut kovin hyvä siinä. So he said to her, I will hoot and you will tell me if it's close to you and you can hear me. Ja tämä mies sanoi, että mä tyyttään tai tööttään, ja sitten sä voit sanoa mulle puhelimessa, että onko se lähellä sua. So she was able to say to him, come closer, and eventually he was able to save her. Ja tämä tyttö pystyi sanomaan, että okei, tuu lähemmäs vielä, tuu lähemmäs, hän kuuli sen tyyttäyksen, ja hän pystyi pelastamaan tämän tytön. Just on that morning, he was saving about between 600 to 700 people from the party in the morning. Ja silloin siinä samana aamuna hän pystyi 600-700 ihmistä pelastamaan siitä festivaalilta. Just unbelievable story. Todella uskomaton tarina. We can go for the next video. Mennään seuraavaan videoon. For us as a congregation, we put upon our heart to supply food with the city of Sderot. Ja meidän sydämelle, meidän seurakunnassa, niin tuli se, että me saadaan, että me järjestetään ruokaa ihmisille, jotka asuu Sderotissa. So those 2 girls from our congregation, Nämä 2 naista tässä meidän seurakunnasta. they were taking a car full of grocery and we drive and we help the people. Ja heillä oli auto täynnä ruokatarvikkeita ja ajoivat sinne ja autoimme ihmisiä. Next. Seuraava. Yeah, also a bomb shelter you can see on the right. Ja tässä On on, top is a bomb shelter. tuossa on pommisuoja toi, mikä on tuossa ylimpänä. And those wooden planks. Ja nuo laudat tuossa vasemmalla alhaalla. You know, at the bomb shelter in Israel, we don't have a lock for the door. Pommisuojassa Israelissa meillä ei ole lukkoa siinä ovessa. Nobody was expecting that. Ei kukaan voinut odottaa sitä. The terrorists will break into your home and try to get into the bomb shelter and kill you when you are in a bomb shelter. Ja kukaan ei voinut sitä odottaa, että terroristi murtautuu sun kotiinsa ja yrittää tulla siihen pommisuojaan ja ottaa sut sieltä pois. So we provided those logs Eli me sitten toimitettiin tuommoisia lautoja. to put under the handle to lock the door. Että se voi laittaa sen oven kahvan alle niin, että se ovi menee niin kuin lukkoon. Yeah. What do you think when it happens to you? Niin, mitä ajattelee, jos tapahtuu sulle? Next. Yeah, maybe the people need to understand. So maybe you can show that if it works. Is it works? I can't speak anymore. I can see. Yeah. Thank you, Nina. Tehdään pieni vaihto.
Okay, next. If it's not working, next. Joo, laitetaan. Oliko se Sami mahdollista laittaa se video? Lähtikö se käyntiin? No, that's okay. It's okay. Okay. Eli sotilaan hautajaiset. Okay, next. Those are funeral of soldiers. Eli tämä oli sotilaan hautajaiset. People from the whole city came for the funeral. Eli kaikkialta kaupungista ihmiset tulivat kunnioittamaan tätä kaatunutta. You need to understand that it was a nation event. Meidän täytyy ymmärtää, että tämä oli koko kansallinen tragedia, mikä tapahtui. Next. Seuraava, kiitos. Kotiin paluu. And that was after 3 months when the first almost 100 people were released. Eli tämä oli noin 3 kuukautta sen jälkeen, kun heidät oli otettu vangeiksi, niin noin 3 kuukautta tämän jälkeen, niin noin 100 ihmistä pääsi vapaaksi. That was an emotional event. Ja se oli todella tunteikas hetki, mikä tapahtui. Yeah, and your testimony, what was going on after that, terrifying moments for those children and young adults that were there. Ja monia todella sydäntä särkeviä kertomuksia ja todistuksia on tämän jälkeen kuultu, mitä on tapahtunut näille nuorille aikuisille ja lapsille, kun heidät vietiin vankeuteen. That's the moment. Tässä on yksi niistä hetkistä, kun vanhemmat näkevät lapsensa ensimmäistä kertaa. The guy sees mom for the first time. Poika näkee äitinsä ensimmäistä kertaa. Ja jopa isoäiti tulee. Very moving moments. Erittäin koskettava hetki. Okay, we can continue. For us, we took upon ourselves in our congregation, this is on the left. Tämä meidän seurakunnastamme otettu kuva vasemmalla. To unite with our Arab brothers in the land of Israel. Me saimme sydämellemme, että meidän täytyy lähteä rakentamaan yhteyttä Israelin arabiveljemme ja sisartemme kanssa. You see, the Arab Christians in the land of Israel also suffer greatly from that attack. Eli Israelissa elävät arabikristityt kärsivät myös todella suuresti tämän hyökkäyksen seurauksista. Because the Muslim Arab begin to attack them because they take the Israel side. Eli muslimiarabit käyvät nyt näiden kristittyjen arabien kimppuun, koska heidän mielestään he ovat valinneet Israelin puolen. So we gather together all leaders, Arabs and Jews together, and we pray for each other. Joten me keräsimme yhteen kaikki johtajat, kristityt, arabit ja alamme rukoilla yhdessä yhteyden palautumiseksi. We have a center of healing center. Meillä on keskus, tämmöisen parantumisen keskus, Healing Center. And we were able to get all the refugees. Ja saimme sinne paljon pakolaisia. And really give them place of healing. Ja annamme heille semmoisen parantumisen ja toipumisen paikan. To be able to recover from the trauma. Next. Jotta heillä olisi mahdollisuus toipua tuosta traumasta. And this is the center. Tämä on keskuksesta oleva kuva. We can go next. Voimme mennä seuraavaan, kiitos. Give it 1 minute and then go next. Katsotaan tätä hetken aikaa. So this is actually an out center. It's healing by out. Ja tämän keskuksen ajatus on taiteen avulla auttaa ihmisiä käsittelemään noita traumoja. Okay, she gets emotional. So we can go next. Tässä kuulemme, kuinka tämä on koskettava tälle tytölle, joka puhui. Yeah, and the slogan today, tämän päivän slogani Israelissa on Bring them home now, eli tuokaa heidät kotiin nyt. You know, tiedättekö? Hamas breaking any possible law. Hamas rikkoo kaikkia mahdollisia lakeja. To do with people in captivity. Mitä kaikkea kauheuksia he tekevät näille ihmisille, jotka ovat heillä panttivankeina. And they still move the whole world against us. Ja silti he saavat koko maailman kääntymään Israelia vastaan. Yeah. We can go next. Voimme ottaa seuraavan kuvan. Again, those are prayer meeting, Jews and Arab together. Eli tässä on juutalaiset ja arabit rukoilemassa yhdessä. Okay, next.
Now, you can see on the right, Näette tuossa oikealla puolella, it says, siinä it sanotaan, could even be you. että se olisit voinut olla sinä, joka And you olisit need to joutunut understand that vankiksi. it could be you too. Ja meidän tulee ymmärtää, että se olisimme voineet olla sinä ja minä. For them, if you are a Finn, it doesn't make any difference. Koska näille terroristeille ei ole mitään merkitystä, jos olet suomalainen. You give them food in one plate, Annat heille ruokaa yhdellä and by the lautasella other end they will stab you. ja toisella kädellä saat puukosta vastaukseksi. Because you're representing something that they hate. Koska sinä edustat jotain sellaista, jota he Next. vihaavat. Seuraava. And we can end by that if it will work. Ja me voimme lopettaa tähän, jos tämä video lähtee käyntiin. Let's hope. Toivotaan, että se käynnistyy. Probably not. No, it doesn't work. Okay. Ei lähde käyntiin, ei mitään. This is a beautiful song that means I don't have another land for me. Tässä taustalla olisi ollut laulu, jossa lauletaan kauniisti siitä, että minulla ei ole toista maata, mihin voisin mennä. You need to understand, for us, the Jewish people, Meidän tulee ymmärtää, että meille juutalaiselle kansalle it means life or death situation. se on elämän ja kuoleman kysymys. It means being exist or being wiped off the earth. Se tarkoittaa sitä, olemmeko me olemassa vai onko meidät hävitetty maan päältä. Put yourself in our place Laita itsesi meidän asemaamme and think what you expect from your government, from your army to do. ja ajattele, mitä itse toivoisit oman hallituksesi ja armeijasi tekevän tässä tilanteessa. I leave you with this question. Jätän teille tämän kysymyksen mielen päälle mietittäväksi. Thank you very much. Kiitos oikein paljon. Thank you, Rafi. Ja nyt me teemme niin, että rukoilemme hetken kaikkien näiden vielä vankina olevien panttivankien puolesta. Me rukoilemme rauhaa Jerusalemin muureille. Rukoilemme myös niiden kaikkien palestiinalaisten kärsivien perheiden, äitien, lasten puolesta. Rakennamme sitä yhteyttä juuri niin kuin me nähtiin noissa kuvissa, koska Jumala on ainoa, joka voi tuonne ongelmapesään tuoda ratkaisun. Jeesus Kristus on rauhanruhtinas. Ja me haluamme luonnollisesti tukea myös rahallisesti sitä, että Rafi on lähtenyt seurakunnastaan nyt tekemään tällaista tärkeää työtä kertomassa myös täällä Suomessa siitä, mitä oikeasti on tapahtunut ja tapahtuu. Tässä rukouksen aikana niin Harri laittaa tuolta meillä kolehtikopan kiertämään. Lisäksi meillä on taustalla Kimmolla, hallituksemme puheenjohtajalla, vanhemmiston puheenjohtajalla, hänellä on tuolla tuo korttimaksupääte. Eli voit käydä Kimmon luona, jos Kimmo voit nousta hetkeksi seisomalta ja näyttäytyä tämän näköinen mies svetari päällä ja laite kädessä, niin voit aivan niin kuin R:llä tai S-Marketissa pankkikortilla voit laittaa siihen aivan haluamasi summan lähimaksulla. Ja Harri laittaa kolehtikopan kiertämään. Ja lisäksi meillä on vielä tuo Mobile Paykin täällä käytössä paikan päällä olijoille. Jos haluat käyttää sitä, niin riittää kun avaat puhelimesi Mobile Pay-sovelluksen ja sen pitäisi tarjota heti ensimmäisenä Porvoon helluntai-seurakunta. Annetaan pieni rahalahja sen mukaan, kun koet sydämessä, että haluat antaa, koska me haluamme tukea myös seurakuntana tätä tärkeää työtä, ja me tiedämme, että juuri tätä, mitä me näemme kuvissa, Rafin seurakunta tekee, he tukevat humanitaarisesti sisäisiä pakolaisia Israelin sisällä. Rukoillaan hetki, ja tämän rukouksen aikana voimme tosiaan antaa sydämestämme sen, minkä haluamme. Ja voit tosiaan lähteä Kimmon luon myös kortin kanssa tässä rukouksen aikana. Kukaan ei katsele eikä näe yhtään mitään. Oi Herra Jeesus Kristus, me kiitämme siitä, mitä olemme nyt saaneet nähdä. Tai oikeastaan, mitä me olemme joutuneet näkemään. Sillä mitään näistä kauheuksista, mitä tuolloin tapahtui, emme pysty edes kierroimassa mielikuvituksessa kuvittelemaan niitä hirveyksiä, mitä 7. päivä lokakuuta viime vuonna tapahtui. Jotain niin kauhistuttavaa,
että me emme voi käsittää, miten niin nopeasti maailman yleinen mielipide lähtikin kääntymään Israelia vastaan. Herra Jeesus, me pyydämme, että mahdollisimman vähillä siviiliuhreilla selvittäisi. Me rukoilemme kaikkien, Herra, näiden perheiden, äitien ja lasten puolesta, niiden isien ja isoisien puolesta, jotka ovat tuon järjettömän terroristijärjestön hallinnon alla, joka heitä käyttää kilpinään tai uhreinaan, niin kuin Rafi äsken totesi. Me rukoilemme, että sinä antaisit, Isä, sinun henkesi todella levätä koko tuon maan osan yllä ja lähettäisit enkelisi varjelemaan ihmisiä ja lähettäisit, Herra, oikeuden tuolle alueelle. Lähettäisit, Herra, sen totuuden tuntemisen ja juuri tähän kysymiseen, minkä Rafi kysymyksen meille asetti, että mitä me tekisimme itse tässä tilanteessa. Herra Jeesus, näet, että monista kansallisuuksista olevia ihmisiä on edelleen panttivankina. On Ranskan kansalaisia, Saksan kansalaisia, Yhdysvaltojen kansalaisia, on Argentiinasta, on Romaniasta, Bulgariasta, monesta maasta olevia ihmisiä on edelleen vankina. Anna heidän selvitä, Herra, hengissä tuosta. Me myös pyydämme, Jeesus, että varjelisit IDF:n kaikkia näitä sinne reservistä komennettuja sotilaita, että he selviäisivät itsekin mahdollisimman monet takaisin perheidensä luo. Ja Herra, me pyydämme, että varjelet maasi rajat. Ja juuri niin kuin me näimme ja kuulimme ensin tuosta kauheasta Iranin hyökkäyksestä, missä yli 300 ohjuksella, risteilyohjuksella ja droonilla hyökättiin yön aikana Israeliin, mutta vain pieni murto-osa, muutama ainoastaan ohjus pääsi läpi. Ja kukaan ei kuollut tuossa hyökkäyksessä. Se on tilastollinen mahdottomuus. Mutta Herra, me rukoilemme, että sinun enkelisi suojaisivat edelleen sinun omaa kansaasi ja omaa maatasi. Ja myös suojaisi kaikkia siinä lähistöllä asuvia kansoja heidän järjettömiltä johtajiltaan. Ja me pyydämme, Isä, että sä antaisit meille ja Suomen hallitukselle, Suomen poliitikoille, Suomen koko hallintovallalle, antaisit Jeesus Kristus viisauden nähdä sen, mikä oikeasti on totta. Anna heille viisaus kaikissa näissä kysymyksissä, mitä valtavalla tavalla sosiaalisen median ja muiden lobbausjärjestöjen toimesta heitä kohtaan painotetaan ja millä heitä painostetaan tekemään päätöksiä, jotka edesauttaisivat terroristista toimintaa ja palkitsisivat peräti sen. Tätä me, Herra, emme missään tapauksessa voi hyväksyä ja me huudammekin sinun puoleesi, niin kuin Daavid huusi, Herra, ilmesty ja näytä oikeutesi. Tätä me, Herra, rukoilemme. Me rukoilemme myös, että Rafin ja Niinan kiertue täällä Suomessa seuraavan reilun viikon aikana, kaikkialla missä he Suomessa kiertävät, menisi hyvin. Varjele kaikki ajamiset liikenteessä ja varjele kaikki tilaisuudet. Anna kaiken mennä rauhallisesti niin, että ei tulisi mitään vasta mielenosoituksia tai mitään vastaavaa, mitä me näemme jatkuvasti Tampereen ja Helsingin ja muiden yliopistojen edessä ja näemme tilaisuuksissa, puhetilaisuuksissa. Herra kallis, me rukoilemme sinä, Israelin ja rauhan ruhtinas, sinä, joka synnyit juutalaisena ja juutalaiseksi, sinä, joka olet sanonut, että sinä palaat kerran kaupunkiin, jonka nimi ei ole New York eikä edes Helsinki, vaan se on Jerusalem. Ja siksi, Herra, me rukoilemme, että sinä todella varjelet omaa kansaasi ja omaa maatasi. Ja Herra kallis, me pyydämme, että varjelet jokaista ihmistä, joka on nyt tämän konfliktin keskipisteeseen joutuneet vastoin tahtoaan, niin kuin koko Israelin maa on. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että me saamme osaltamme tehdä niin kuin Jesajan luku 40 sanoo, lohduttakaa, lohduttakaa minun kansaani, sanoo Jumala. Kiitos, että näin tältä osin mekin saamme osamme tehdä. Ja kiitos, että ne asiat, mitä olemme kuulleet, me voimme viedä mukanamme ja vastata niille, jotka eivät tiedä tai jotka ovat harhaan johdettuja. Voimme kertoa heille oikeita faktoja
miten se oikeasti on. Ja sanoa juuri nuo äskeiset sanat, mitä Rafekin sanoi, katsokaa Googlesta. Älkää luottako siihen, mitä sosiaalisessa mediassa sanotaan tai puhutaan, tai vaikka miten arvovaltaisia olisivat nuo tahot, jotka jotain sanovat. Anna meidän olla tarkkoja siitä tiedosta, mitä me otamme sisäämme ja sydämeemme. Anna meidän tarkistaa niitä asioita. Sitä kautta toimia ja tehdä päätöksiä. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että olet todella meidän kanssamme ja kiitos, että me saamme rukoilla rauhaa Jerusalemille. Nimessäsi, Herra. Kiitos Jeesus. Amen. Ja nyt tapahtuu seuraavaa. Voit hyvin rauhassa vielä, jos haluat laittaa, niin voit käydä tuossa vaikka alas mennessäkin Kimmon luona tuolla korttikoneen luona. Nyt tapahtuu nimittäin seuraavaa. Me menemme alas nyt kahville. Siellä on täysin veloituksetta, on kahvia, mehu ja pullatarjoilu. Ja jos me mahdumme, meitä on 2, 4, 6, 8, me saatamme mahtua itse asiassa alakertaan kaikki kerralla. Me voimme jatkaa siellä sitten kahvin ääressä tätä kysymyksiä et vastaukset osiota. Eli questions and answers, Q&A, niin kuin aina netissä lukee. Me voidaan siellä kysyä niitä asioita, mitä sä haluat kysyä, mitä Israelissa oikeasti tapahtuu. Miten tapahtui siinä ja siinä, meille kerrottiin vaikkapa näin, miten oikeasti kävi. Nyt on mahdollisuus tehdä ne kysymykset suoraan Rafille ja hän vastaa. Ja sitten, kun tämä on meillä kahvit juotu ja kysymykset kysytty, sitten on mahdollisuus jäädä, ja tämä on siis täysin vapaaehtoista, mahdollisuus jäädä katsomaan muutamia videoklippejä, mitä Rafilla on mukanaan. Ja olen itse niitä nähnyt ehkä liikaakin. Ne ovat osa niistä videoista on suoraan näiden terroristihyökkääjien omista liiveistä, taisteluliivien kameroista otettua materiaalia. Ne on järkyttäviä. Joten älä tule katsomaan, älä jää katsomaan niitä, jos tunnet, että ne ovat liikaa. Mutta jos haluat nähdä, mitä siellä oikeasti on tapahtunut ja miten meille on vähätellen kerrottu niistä asioista, niin jää katsomaan niitä videoita. Mutta ennen kuin ne aletetaan pyörittämään alhaalla, niin ilmoitetaan se erikseen. Kukaan ei vahingossa tule niitä sinne katsomaan. Ja myöskin pyydämme, että jos on lapsia mukana, niin lapsia ei lainkaan siinä tilanteessa niin tule enää olla. Rafi on myös itse ottanut talteen pari viikkoa ennen tuon 7. päivän lokakuun hyökkäystä, niin hän on ottanut talteen tämmöisenä screenshottina Hamasin omaa live-Facebook-kuvaa, missä Hamas teloittaa palestiinalaisia, omaa kansansa, siitä syystä, että he pitivät heitä liian Israel-myönteisinä. Se on järkyttävää, mutta tätä ei kerrota läntisessä maailmassa, minkälainen järjetön järjestö siellä oikeasti on tällä hetkellä vallassa. Mutta nyt mennään alakertaan, juodaan kahvit ja mehut ja pullat, ja kun ollaan sinne asettauduttu, niin mä luulen, että me mahdutaan kaikki kerralla olemaan siellä. Me voidaan siellä pitää tämä kyselyhetki, viritetään sinne mikrofoni päälle, ja sitten kun ollaan hetki rauhassa istuttu, niin sen jälkeen sitten vielä ilmoitetaan erikseen se videoiden katsominen. Ei muuta kuin kiitos tähänastisesta, mennään kaikki alakertaan kahville. Kiitos kun olette mukana.